No niin, iltaa vaan arvoisat tubettajat. Tuolla meillä on joku tommonen tummaihoinen loppasuu tuolla ruudussa. Ei siitä sen enempää, se ei ollut tänne videon päätarkoitus, vaan päätarkoitus on tämmönen paketti, mikä mulle saapui tuossa pari tuntia takaperin. Katsotaan sitten suoraan, että mitä se on syönyt. Mä vähän veitsiä tosta. Teippejä auki. So. Oi, onks tää? Kuinka se on? Noi, se aukes näppärästi. Katsotaan, mun mielestä pitää täältä löytyy sisäpuolelta sitten. Hitto, kun on yhdellä kerralla vaikeaa. Noi, se aukes. Katsotaanko se mitään papereita? Ei tullut sanomalehtiä, tuli ihan pakkauspaperia vaan. Tästä. Oho. Mitä juttu? Tämmönen paketti tuli. Katsotaan vähän mitä se on syönyt. Täällä näyttäisi olevan tämmönen joku pyyhe. Joku keittiöpyyhe, minkä voisi laittaa johonkin. Pannaan valopäällä kyllä paremmin. Paremmin nämä värit. Keittiöpyyhe, voi olla tänne keittiön sitten paikkaan. Ja näköjään kuin tämmöinen joku pelilevykin sitten. Tämmönen joku. Pannaan testi jossain kohtaa ja pannaan sitten Gameplay-videota tulemaan jossain kohtaa, kun ehditään. Katsotaan nyt milloin tässä ehtii, sitä saattaa mennä tuonne joulunpyhien toiselle puolelle, mutta tämmönen. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Täältä. Tähän.